Ja kansanedustaja Kimmo Kivelä. Näin kuultiin Kimmon terveiset Kuopion suunnalta. Ja sitten ei muuta kuin mennään eteenpäin. Ja seuraavaksi pyydän tänne professori Erkki Havansin. Tervetuloa. Joo, terve. Suvivirsi. Nyt on vähän koleesää vielä, mutta suvivirren aika tulee aika pian. Se on iso häpeä ja skandaali, että Suomessa jotkut vähemmistöpiirit puuhaavat mielipidepakkoa, että enemmistön pitää haudata suvivirsi, että joku pieni vähemmistö ei siitä saisi henkistä pahoinvointia. Siniristilippu on uskonnollinen symboli. Sitä ei kukaan voi kieltää, että se risti on siinä kristinuskon symbolina. Saa nähdä, milloin nämä vihervasemmistolaiset vapaa- tai pakkoajattelijat keksivät senkin, että Suomen lippukin pitää muuttaa toisenlaiseksi, jotta tämä heitä häiritsevä ristisymboli siitä saadaan pois. Erkki Havansi on isänmaallinen mies, ei peittele sitäkään, että on katkera siitä, että Stalin silloin armeijallaan vei meiltä Karjalan, jonne minulta äidinpuoleisen suun maat ja metsät ahkerasti vuosisatoja viljellyt.